Kuten tänään Jekko Vantaa otti voiton maaleen 5-3. Lähdetään purkaa peliä KV:n päävalmentaja Miikka Kuusala miettii. No ihan pelin alku meiltä oli semmoista, että siinä oli vielä pelihuumoria ja pystyttiin pelaamaan kiekollakin. Ja ylivoimamaali siihen, että se oli vielä suht tasasta. Siitä sitten eteenpäin siinä hörpättiin selkeästi liikaa siinä, tuliko siinä 3-1, jopa 4-1 hyökkäys omiin ja siitä tasoitus. Ja kakkoserät on meillä ollut kieltämättä vaikeita tässä nyt, niin se oli kyllä, se oli tulokseltaan ja sitten niin kuin suorituksen puitteissa niin molemmat niin kyllä kyykkäs siinä niin kuin surkeasti, että jos niin kuin viimeksi oltiin täällä, niin Vantaalla hajotti pari, niin kyllä tänään sitten tuli meiltäkin semmosia niin kuin ihan riittämiin, että semmosia ei kestä. Kolmanteen erään sitten saatiin vielä niin kuin kirivaihdetta, että ei onneksi pelaajat luovuttanut, mutta se ei tänään riittänyt vaan, että tietysti pitää itsekin miettiä, että tekikö tuossa jotain virheitä sitten, mutta tulos on taululla ja ei tätä nyt auta sitten enempää tässä purnat. Seuraavaksi ääneen Kiekkovantaan päävalmentaja Kari Haakanen. Joo, meillä toi ottelun lähtö ei ollut ihan sellainen, mitä olisi toivottu. Ei saatu sellaista liikettä siihen alkuun ja toka erään sitten saatiin iskettyä kolme maalia ja mikä nyt tänään riitti sitten. Päästettiin kaveri vielä siihen maalin päähän, mutta silloin kun piti puolustaa, niin puolustettiin suht kypsästi ja se on tässä nyt mennyt koko ajan eteenpäin ja se on ollut iso teema ja toivotaan, että pystytään jatkaa sitten samasta. Siinä päävalmentajan mietteet. Kiitoksia kotikatsomoihin ja kiitos molemmille päävalmentajille ja molemmille jengeille. Paljon tsemppiä tuleviin koitoksiin.